Täytyy vielä tarkistaa noi pinnit, mutta meillä on tämmönen mittari täällä, että siellä menee äänentasot limitterin kautta yhteen ainoastaan tällaiseen. Niin täytyy tarkistaa, tässä on toinen äksellä, täytyy laittaa plugit näihin, mutta tulee nyt CD:ltä, se menee tonne, tästä se menee tänne ja tästä menee tänne. Tää tulee suoraan tuohon mikseripöytään, mutta ainakin sinne tulee nyt virtaa. Ja tuommoinen mittari tulee nyt käyttöön meille tänne Masaradioon. NTP 177400 seuraavaan lähetykseen. Sen pitäisi tulla tollasenaan. Toinen liitin on, nämä on väärät liittimet, nämä on inni, eli urokset, XLR uros. Mutta tossa nähdään nyt testiä. Täytyy ottaa auki tai vaihtaa noin äänipivot, juottaa toiseen vielä, mutta mä en tiedä mihinkä, laitaanko mä sen ton paikalle, ton kellon paikalle, tohon vai mihinkä, mutta kumminkin niin plugit täytyy laittaa, että saadaan toimia. Tommonen tosiaan tuli tässä yön aikana ja seuraaviin lähetyksiin tulee sitten muun muassa tämmönen, että näihin tunnelmiin.